Kontiotuote on perustettu 50 vuotta sitten ja me olemme maailman suurin hirsitalovalmistaja. Viime vuoden liikevaihtomme oli 60 miljoonaa euroa ja työllistämme 250 henkilöä. Nyt haemme prosessityöntekijöitä tuotannon useisiin eri vaiheisiin. Jos olet kiinnostunut työskentelemään maailman parhaiden hirsirakennusten valmistuksessa, olet ahkera ja sinulla on kyky ja halu oppia uutta, olet juuri sitä, mitä me etsimme. Olen Moilasen Kati ja tulin 2017 tuotannon puolelle Kerruhalliin ja sitten olen ajanut kompia eli rukkia ja sitten olen liimannut Smartlock-hirttä, kun se halli perustettiin ja sitten pääsin tänne tukipalvelutiimiassistentin hommiin. Ainakin minun uran aikana mukavin paikka ollut työskennellä. Täällä on aivan mahtavat työkaverit ja vaihteleva homma. Ei ole samanlaisia päiviä ainakaan kovin montaa, eikä ainakaan tuolla tuotannon puolella, että siellä saa paiskia hommia niin paljon kuin haluaa. Jos on oma-aloitteinen ja ahkera, niin ehdottomasti kannattaa laittaa hakemusta. Täällä ei tarvitse koulutusta ja täällä koulutetaan aina hommaan kuin hommaan, niin kaikki kynnelle kykenevät vaan hakemaan.